olin Abbasgais, kotoisin Irakista. Asunut Suomessa 2 vuotta. Olin valmistuin Ukrainasta, Donetskista. Me opiskelin englantia siellä yliopistossa ja valmistuin vuonna 2012. Sitten matkustin Irakiin takaisin töihin siellä. Olin ollut vuoden työskentelin lääkärinä kotimaassani. Sitten tulin Suomeen. Irakissa on vähän lääkäri, koska he matkustavat pois Irakista paljon. Varallinen paikka, varsinkin lääkärille. Se on kaikki sodan jälkeen tapahtui. Ennen oli normaali. Me ilmoitoin TE-toimistoon heti, kun sain oleskuluvan. Se on noin 1 vuoden ja 3 kuukautta sitten. Suurin haaste Suomessa on kielitaito, varsinkin maahanmuuttajalle. He auttoivat minua löytämään sopivia kursseja, suomen kursseja, ja kannustavat minua aina, kun me esimerkiksi soitan heille ja kysyn heiltä jotakin. He vastaavat heti ja auttavat. Tosi hyvä systeemi. Meillä ei ole sama systeemi. Tarvitsee olla aina aktiivinen. Jos tarvitsee jotakin, voin kysyä heiltä. He vastaavat heti, he auttavat heti. Minulla on nyt määräaikainen sopimusta. Olin koko ajan työssä. Mä teen paljon työtä tietokoneessa, esimerkiksi laboratoriotyö, spirometrissa, EKG. Minun ylilääkäri on tosi hyvä. Ja kaikki ovat ystäviä ja auttavaisia.